Nyt on perjantai, kello tulee kohta 6:30 illalla. Juha, kerro vähän mitä täällä tapahtuu. Tällä hetkellä täällä tapahtuu kaikenlaista. Täällä syödään vähän ruokaa. Nyt tämä ohjelma on sen tyyppinen, että me ei ole määritelty hirveän tarkasti aikataulua. Me tuodaan ruokaa tänne ja juomaan, mutta että käytännössä tänään häkätään monia asioita. Meillä on 7 aihetta. Meillä on yhteensä 50 erilaista koodaria mukana. Product ownerit, jotka vastaa tuotteen kehittämistä ja muista, on myös mukana. Ja aiheet liittyy yksittäiseen pieneen teknologiaan tai sitten kokonaiseen niin kuin kommunikaatiokulttuurin vaihtamiseen tai sen niin kuin miettimiseen, mitä se tulevaisuudessa voisi olla. Eli aiheet on laidasta laitaan. Tällä hetkellä, kuten kuulette, niin tunnelma rupeaa vähän nousemaan täällä, ääni vähän korontuu, mutta sitten on meillä olemassa myös tällaisia nurkauksia, missä vähän enemmän koodataan. Minkälainen yhteishenki sun mielestä täällä on? No, tää on yllättävää. Tänne tulee 400 maasta ihmisiä. Täällä on yli 10 etnistä taustaa mun laskujen mukaan. On eri puolilta maailmaa. Kieliä on monia. Me puhutaan kaikki englantia täällä, mutta välillä tietysti skandinaavia ja skandinasuomia. Kiitos ja seuratkaa meitä somessa #AllerLabWeekend ja pysykää kanavalla.